käydään yhdessä valkkaamassa kaupasta vähän terveellisemmät välipalat. Sesonkihedelmät on aina hyvä vaihtoehto. Pähkinät on helppo pitää mukana ja niissä saa hyviä rasvoja. Ostoskori unohtui. Näistä kauppojen valmissalaateista löytyy myös nykyään tosi järkeviä vaihtoehtoja. Tällainen salaattipaarikin on hyvä vaihtoehto. Muista koostaa sun salaattiin monipuolisesti kasviksia, joku proteiinin lähde sekä hyviä rasvoja. Yksinään nämä ei ihan riitä, mutta esimerkiksi rahkan tai jogurtin kylkeen ihan mainio lisä kyllä. Tässä on hyvä nopea proteiinin lähde välipalalle. Tää kulkee helposti sun matkassa ja sisältää varmasti hyvän määrän proteiinia. Valikoimaa riittää jogurteissa nykyään aivan valtavasti. Se mitä mä itse suosin on kreikkalaiset jogurtit, koska ne sisältää vähän vähemmän sokeria. Smoothie ei ehkä yksinään riitä, mutta toimii loistavasti esimerkiksi pähkinöiden kanssa. Kiireisenä päivänä proteiinipatukkakin toimii hyvänä välipalana. Pienillä valinnoilla on isossa kuvassa merkitystä.